Kiitoksia. Diat on englanniksi, koska tässä on tämä kansainvälinen aspekti tässä tilaisuudessa. Kiitos paljon kutsusta. Tulen siis onnettomuustutkintakeskuksesta, jossa tavallisesti tutkitaan onnettomuuksia semmoinen 20-30 vuodessa. Koska Suomessa on tapahtunut 2002 kauppakeskuksessa räjähdys ja sitten 2007-2008 koulusurmat, niin näiden johdosta niin 2011 tuli voimaan lainsäädäntö, jonka mukaan tämmöisiä tahallisia tekoja, niin kuin tämä Turun puukotus, niin voidaan tutkia samalla menetelmillä kuin onnettomuuksia. Eli tämän tutkinnan tarkoituksena aina meillä on turvallisuuden parantaminen, eli tapahtuneesta oppiminen. Turussahan kävi niin, että 18. päivä elokuuta viime vuonna 2017 marokkolainen turvapaikanhakija puukotti kaksi ihmistä kuoliaksi ja haavoitti vakavasti 8 muuta henkilöä Turun torilla. Tämä tapahtuma oli niin vakava, niin valtioneuvosto tämän äsken mainitun lain perusteella, turvallisuustutkintalain perusteella, nimesi tutkintaryhmän tutkimaan tätä tapahtunutta. Ja olin sen tutkintaryhmän vetäjänä, niin kuin tässä näkyy. Diassa näkyy koko tutkintaryhmä, jossa meillä oli 6 jäsentä. Olen hyvin tyytyväinen tähän sanotaanko monitieteelliseen tutkintaryhmään. Me saatiin kohtuullisessa ajassa tehtyä mielestäni hyvä raportti, joka löytyy netistä, 80 sivua. Tämä on myös olemassa ruotsin ja englannin kielellä. Kerron kohta tässä esityksessä, että mitä kaikkea tässä tutkinnassa tehtiin ja mitkä oli 9 suositusta, joihin tämän tutkinnan perusteella päädyttiin. Melko nopeasti sen tapahtuman jälkeen kävi ilmi, että kyseessä oli rikos, jonka teki henkilö, joka oli Suomessa ollut reilu vuoden ajan. Hän oli saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen, eli siis ei saanut oleskelulupaa, ja josta hän sitten oli valittanut. Ja tämä valitus oli tämän tapahtumahetkellä hallinto-oikeudessa käsittelyssä. Eli hän oli toukokuussa tullut ja puukotus tapahtui seuraavan vuoden elokuussa. Siinä oli siis 15 kuukautta noin väliä, mitä hän oli Suomessa ollut. Sitä ennen hän oli kulkenut ensin Marokosta Turkkiin, Kreikkaan, Balkanimaiden läpi, oleskellut Saksassa puolisen vuotta tai useamman kuukauden ja sitten oli jonkun aikaa Italiassa, Saksaan, sitten ilmeisesti Baltian maiden kautta päätynyt Suomeen. Selvitimme tätä tekijän kulkua, maahantuloa ja turvapaikkaprosessia, mikä Suomessa oli meneillään, että miten se oli mennyt ja mitä sieltä mahdollisesti löytyy sellaisia asioita, joissa on parantamisen varaa. Tärkeää oli selvittää sitä, että oliko henkilö mahdollisesti radikalisoitunut jo ennen Suomeen tuloa vai tapahtuiko tämä radikalisoituminen Suomessa. Tässähän johtopäätöksenä oli se, että se oli lähes kokonaan tapahtunut Suomessa siinä aikana, kun hän täällä oli. Tätäkin kuvataan siinä meidän raportissa, mikä on olemassa. Tutkinnassa selvitettiin tapahtumia 18.8. silloin puukotuspäivänä, jolloin käytiin läpi hätäkeskuksen ensihoidon, pelastustoimen, poliisin, psykososiaalista tukea, ministeriön valtioneuvostotason toimintaa. Onnettomuuksien tutkinnassakin on aina, kuten myös tässä tällaisen poikkeuksellisen tapahtuman tutkinnassa, se, että erikseen laissa määrättynä tehtävänä on pelastustoimien ja viranomaisten toiminnan tutkinta. Ja se me tehtiin myöskin tässä tapauksessa. Viestinnästä teetettiin erillisselvitys. Saatiin eräästä yrityksestä tilattiin mielenkiintoinen, ainutlaatuinen meillekin. Meillä on aikaisemmin tällaista tehty, johon semmoinen selvitys, jossa kerättiin 60 000 someviestiä, mitä liittyy tähän tapahtumaan. Se on niin valtava määrä, että niitä ei millään lukemalla voi käydä läpi, tehdä siitä mitään yhteenvetoa näin manuaalisesti, vaan jonka takia se käytiin aineisto läpi koneellisesti tämmöisen aihepiirimallinnuksen avulla. Sitä kannattaa lukea sieltä meidän raportista, se on mielenkiintoinen. Siinä näkyy, minkälaiset aiheet ja mitkä uutiset, minkälaiset
tunteet ja muut aiheet nousi esille tässä somekeskustelussa ensimmäisenä päivänä ja sitten viikon kuluessa sitten tapahtuneesta. Sitten kuten tämmöisessä tutkinnassa on aina, niin tehtiin katsaus relevantteihin säädöksiin, mikä liittyy turvapaikan hakuun lähinnä, kuten myös tähän viranomaistoimintaan, minkälaiset säädökset ohjaa poliisin ennalta estävää työtä tai pelastustoimintaa, ensihoitoa, viranomaisyhteistyötä, kaikkia asioita, mitä tähän tapahtumaan liittyy, niin aina semmoinen peilattava asia on säädökset. Meidän tarkoituksena ei ole todentaa sitä, että mentiinkö jonkun säädöksen mukaan vai ei, vaan hakea niitä parantamiskohteita, mitä on tämmöisen tapahtuman jälkeen löydettävissä. Tässä vielä toisen dian verran sitä, että mitä tutkinnassa tehtiin. Selvitettiin toimintaa vastaanottokeskuksissa ja uskonnollisissa yhteisöissä. Me käytiin Turussa kahdella rukoushuoneella selvittämässä, että minkälaisia havaintoja siellä oli tehty aikaisemmin ja mitä mahdollisuuksia heillä esimerkiksi on tämmöisen tapahtuman tai huonosti voivan ihmisen tunnistamisessa ja auttamisessa, että miten he voisivat yhteiskuntaa auttaa siinä, että tällaista ei tapahtuisi, mitä nyt tapahtuu. Sitten perehdyttiin tietysti tähän väkivaltaisen radikalisoitumisen ja ekstremismin ennaltaehkäisyn toimenpideohjelmaan, josta teillä on täällä käsittääkseni tänään puhuttu. Sehän on hyvä ohjelma. Käytiin sitä läpi ja jatkettiin sitten polkua eteenpäin niin, että meillähän tuli selvitettäväksi sitten poliisin, jossa on paikallispoliisi, keskusrikospoliisi ja sitten suojelupoliisi, heidän toiminta tässä aihepiirissä. Mutta siellä ohjelmassa myös mainitaan 3 järjestöä, jotka ovat Kirkon ulkomaanapu, Helsingin missio ja World Settlement. Eli me selvitettiin ihan käymällä näissä järjestöissä, että minkälaista se käytännön työ heillä on tässä aiheessa. Ja koko ajan mielessä se, että mitä parannettavaa, kehitettävää voisi löytyä, että maailma tulisi taas turvallisemmaksi vähän. No, palataan vielä takaisin. Meillä oli hyvä terrorismiasiantuntija tutkintaryhmässä Ruohomäen Olli, joka selvitti radikalisoitumisen yleisiä kehityspolkuja kirjallisuuslähteistä. Se oli tärkeä katsoa läpi, että oliko nyt tämä joku erikoistapaus, mikä Suomessa tapahtui, vai noudatteliko se niitä kehityspolkuja, mitä muuallakin maailmassa on nähty. Ja siinä johtopäätös oli se, että hyvin sopii siihen kuvaan, mikä on muualtakin syntynyt. Mitään yllättävää ei sinänsä hänen henkilökohtaisessa kehityksessään löytynyt verrattuna muihin ihmisiin, jotka on tällaisia rikoksia tehnyt muualla. Me perehdyttiin siihen, minkälaisia iskuja Euroopassa tehty. Niitähän on monissa kaupungeissa, Barcelonassa ja Englannissa, Ruotsissa, Brysselissä, monessa paikassa. Ajatuksena oli se, että jos siellä olisi tehty vastaavanlaista selvitystä kuin mitä me nyt ollaan tekemässä tai tehtiin, niin olisiko siellä jotakin hyviä johtopäätöksiä ja suosituksia, mitä me voitaisiin sellaisenaan ottaa tänne Suomeen käyttöön. Mutta se oli jossain määrin pettymys, me ei oikein saatu siitä irti mitään. Monissa maissa johtuen ehkä lähtötilanteesta, niin toimenpiteet, mitä niin erilaisten selvitysten perusteella oli esitetty, niin ne oli hyvin kovia sellaisia, mitkä ei pohjoismaiseen malliin oikein sopinut. Mutta oli siinä myöskin se ongelma, että monestakaan iskusta ei sellaista kokonaisvaltaista raporttia löytynyt. Tämmöistä mallia kuin meillä, että valtioneuvosto nimeää tutkintaryhmän itsenäisen riippumattoman, joka katsoisi tämmöisen tapahtuman kokonaisvaltaisesti, niin sellaista ei monessakaan maassa ole. Esimerkiksi Tukholman iskusta saatiin hyvää aineistoa, mutta ne oli yksittäisiä, esimerkiksi pelkästään pelastustoimintaan keskittyviä tai johonkin toiseen aiheeseen. Eli kokonaisvaltaista raporttia me ei löydetty, joissa olisi ollut tätä oppimisnäkökohtaa otettu huomioon. Tai jotka olisi tehty siinä tarkoituksessa, että mitä näistä tämmöisestä tapahtumasta opimme. No, tästähän nousi tästä puukotuksesta heti semmoisia mielipiteitä, tietysti sosiaalisessa mediassa siellä nousee mitä vaan.
muun muassa semmoisia, että näinhän tässä sitten käy, kun turvapaikanhakijoita tässä määrin tänne Suomeen tulee. No me katsottiin sitten rikostilastoja ja muita ongelmia, mitä on saatavilla, ja todettiin, jos yksinkertaistaa tai vetää yhteen, niin todettiin, että turvapaikanhakijoiden joukossa on henkilöitä, jotka saattaa olla radikalisoituneita tänne tullessaan, tai siellä on henkilöitä, joilla elämäntilanne on siinä määrin huono, että radikalisoutuminen voi tapahtua täällä Suomessa. Mutta sinänsä se, että paljon tulee turvapaikanhakijoita, ei muodosta sellaisena ongelmaa. Ja ne rikosmäärät, mitä tilastoissa on, niin siellä on rikoksia jonkin verran. Se on nyt mikä adjektiivi siinä pitää käyttää, vaikea sanoa, onko se paljon, kohtuullisen paljon tai hyvin paljon tai vähän, mihin suhteuttaa. Mutta se ei ole erityisen huolestuttavaa, mä sanoisin näin. Esimerkiksi vakavia henkirikoksia ei ollut, kuolemaan johtanutta henkirikosta, niin ei ollut vuonna 2017 mitään muuta kuin tämä Turun puukotusisku. Vakavia pahoinpitelyitä oli 18 kappaletta. Et voidaan sanoa, että kuitenkin se on yksittäistapaus, että henkilö saa päähänsä surmata ihmisiä täällä näin. No yksi osa, mikä meidän tutkintaan aina kuuluu, niin meidän tehtävänä on informoida onnettomuuteen tai tapahtumaan osallisia. Eli puukotuksen uhreja tapasimme ja myöskin kuolleiden omaisia. Kerroimme tutkinnasta ja siitä, miltä tämä meidän näkökulmasta näyttää tämä tutkinnan siinä vaiheessa, kun heitä tavattiin. Tässä oli yhteenveto, mitä teimme tässä tutkinnassa, mutta nyt menen sitten johtopäätöksiin. Kerron lyhyesti yksi kerrallaan. Taustat ja yksityiskohdat löytyy täältä raportista, kannattaa katsoa, koska tässä en kovin syvällisesti ehdi niitä menemään läpi. Mut suositukset on kaikkiaan sellaisia, että niitä on 9. 5 suositusta koskee radikalisoitumisen tai tällaisten rikosten ennaltaehkäisyä. Ja 4 muuta liittyy pelastustoimintaan tai siihen, että miten kun tällainen, joku tämän kaltainen tapahtuma tulee, niin miten siitä selviydytään viranomaisten yhteistyönä ja muutenkin. Eli se oli tätä viranomaisten toiminnan ja pelastustoiminnan tutkintaosuutta. Mutta 5 on näitä ennaltaehkäisyyn pyrkiviä. Ensimmäinen oli sellainen, eli kerron ensin ongelman ja sitten sen, että mikä suositus siihen ongelmaan on vastauksena. Eli ongelma on se, että turvapaikanhakijoilla on epävarma tulevaisuus, pitkä odotusaika. Heillä on odotuksia siihen, että niin kuin tälläkin puukottajalla oli, että tämähän alkaa näyttää hyvältä. Tulin Suomeen, valheet menee läpi, saan asuinpaikan vastaanottokeskuksesta. Hyvältä näyttää. Mutta sitten pikkuhiljaa unelmat romuttuu, se kääntyy mahdottomaksi, käy hänellekin ilmi, että tämä ei tule ehkä onnistumaan, tämä mitä olen ajatellut. Aikaa kuluu, niin kuin tässäkin oli kulunut, 13 kuukautta. Ensin 5 tai 6 kuukautta, että saisin kielteisen turvapaikka- tai kielteisen oleskelulupapäätöksen ja sen jälkeen valitus hallinto-oikeuteen. Kaikki kielteisen päätöksen saaneet käytännössä valittaa. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki, ketkä tulee loppujen lopuksi saamaan sen kielteisen sieltä hallinto-oikeudestakin, niin he on noin vähintään vuoden täällä näin. Turhin odotuksin todennäköisesti aika moni. Eli meidän suositus on sellainen, että näitä hakemusten ja valitusten käsittelyä pitää nopeuttaa. Prosesseja pitää parantaa niin, että se on nopeampaa. Ja sitten se, mitä tuossa viimeisessä virkkeessä tarkoitetaan, niin on että laki tuntee tämmöisen kuin nopeutettu käsittely, nopeutettu menettely. Silloin kun hakemus on ilmeisen perusteeton. En ole juristi, että miten sitä pitää tulkita, mutta aina jos alkaa näyttää siltä, että hakemus on ilmeisen perusteeton, niin pitäisi käyttää tätä nopeutettua menettelyä. Mä olen sitä mieltä, että se on hakijalle itselleenkin eduksi se saada nopea päätös, nopea kielteinen päätös kuin se, että on epävarmassa tilanteessa 1,5 vuotta esimerkiksi. Ja sitten tulee se kielteinen päätös. Nyt jos, en tiedä, oletteko te puhunut täällä kotoutumisesta, niin tällaisessa tilanteessa ei ole mitään tekemistä kotoutumisen kanssa, koska ei ole tarkoituskaan, että henkilö jäisi Suomeen. Ei ole tarkoitus kotouttaa häntä tänne, vaan sieltä on tulossa kielteinen päätös.
Toinen suositus. Onko meillä kelloa täällä kysymys? Semmoista ei taida olla. Arttevaille, hyvä. Sorry. Okei, okay, thank you. You will tell. Selvä. Toinen suositus. Kävi ilmi heti tämän puukotuksen jälkeen muutamassa päivässä. Poliisi sai selville, että henkilö oli tullut tänne väärällä identiteetillä. Oli väärä nimi ja hän oli 4 vuotta vanhempi kuin mitä hän oli ilmoittanut. Hän oli ilmoittanut iäkseen 17 vuotta, vaikka hän oli noin 21. Tarkoituksena on helpottaa sitä mahdollista oleskeluluvan saantia. Ja väärä nimi on ongelma. Se, että elää väärällä identiteetillä, jokainen voi miettiä sitä itse. Mitä jos eläisi väärällä iällä, väärällä identiteetillä? Kuormittaisiko se, olisiko se hankalaa? Ja minkälainen paluu siitä on sitten tulla takaisin siihen oikeaan identiteettiin? Ei ole mitään paluuta tällaiselle henkilölle. Se on sitten lukittu se tie, että ollaan sitten väärällä iällä, väärällä nimellä. Se kuormittaa. Mutta sen lisäksi, että siinä on valheita identiteetin ilmoittamisessa, niin se asettaa kyseenalaiseksi myöskin sen muun tarinan, mikä tällä henkilöllä on. Voiko uskoa myöskään sitä tarinaa, minkä me perusteella hän hakee sitä turvapaikkaa. Tätä tietysti sitten maahanmuuttoviranomaiset yksilöllisesti, tapauskohtaisesti yrittää miettiä. Ruotsista saatiin semmoista tietoa, että siellä on alettu nyt sattumalta Marokon kanssa juuri tekemään viranomaisyhteistyötä, jolloin on alettu selvittää identiteettiä, marokkolaisten Ruotsissa olevien henkilöiden identiteettiä. Niin ne valheprosentit on ollut yli 80. Se ei tietysti välttämättä päde tänne, eikä se päde kattavasti, koska se on yhdenlainen otos, se voi olla vääristynyt se otos. Mutta näyttää siltä, että valheita on paljon. Se on kestämätön tilanne, että kuljetaan väärällä identiteetillä, väärällä iällä ja sitten asioidaan sillä tavalla viranomaisten kanssa ja muutenkin yhteiskunnassa. Eli suositus on sellainen, että maahanmuuttoviranomaisten yhdessä poliisin kanssa niin tulee käyttää kaikki keinot, mitä henkilöllisyyden selvittämiseksi on olemassa. Tutkinnan perusteella näytti siltä, että niitä kaikkia keinoja ei ole käytetty. Esimerkiksi tulkinta oli ollut maahanmuuttoviranomaisilla sellainen, että sinne lähtömaahan, eli Marokkoon, ei voida olla yhteydessä. Me ei ihan saatu juridista taustaa tälle väitteelle, että miksi ei voitaisi olla. Etenkään semmoisessa tilanteessa, jos se lähtömaa ei ole se, jonka hakija ilmoittaa uhkaava hänen turvallisuuttaan. Tässäkin tapauksessa niin henkilö haki turvapaikkaa sen takia, että hän oli ollut tämmöisessä ultrahuligaanin jalkapallojengissä. Ja hän oli ilmoittanut hakemuksessaan, että hän joko kuolee siinä jengissä toimiessaan, tai sitten hän kuolee erotessaan tästä jengistä. Mutta kyseessä ei ollut se, että Marokon viranomaiset olisi häntä vainonnut. Jolloin tuntuisi luontevalta, että sieltä Marokon viranomaisesta voitaisiin jollain menettelyllä kysyä henkilöllisyyttä, varmistaa, että onko henkilö tosiaan niillä tarinalla liikkeellä, tai oikeasti liikkeellä sillä tavalla, kun tarina kertoo. Kolmas suositus liittyy siihen, että kuten kerroin, niin turvapaikanhakijat kokonaisuutena ei tämän tutkinnan perusteella nyt näytä olevan mikään valtava turvallisuusongelma. Tämä puukotustapausta ei voi vetää yksi yhteen niin, että olisi iso turvallisuusongelma, mutta siellä on mukana henkilöitä, jotka on alttiina radikalisoitumiselle. Yleensä se radikalisoituminen tai usein se tapahtuu siellä arjessa. Tässäkin tapauksessa hänellä oli alkanut ilmenee oireilua siellä vastaanottokeskuksessa. Niin kuin olette lehdistä lukenut, oli tullut vinkki poliisille. Mutta kun se oireilu on sellaista arjessa tapahtuvia ongelmia, pientä suullista uhkailua, jotain pientä rikollisuutta tai tällaista, mihin siitä voi ilmoittaa?
Tässä tapauksessa poliisi sai vinkin, mutta poliisin tulkinta oli, että nyt ei sellaista mitään semmoista niin vakavaa ei ole tapahtunut, että se olisi poliisiasia. Ja usein onkin niin, että asiat, tämmöiset ongelmat saattaa liian helposti siirtyä sinne poliisin murheeksi, vaikka oikea taho olisi joku ihan muu. Se oikea taho voisi olla vaikka sitten terveydenhuolto, sosiaalitoimi, nuorisotoimi, vastaanottokeskuksen henkilökunta tai uskonnolliset yhteisöt. Eli ihan joku muu kuin poliisi. Poliisilla on aika paljon vaikeuksia tämmöisessä tilanteessa toimia. Ei, se, niin kuin voitte ajatella, kuvitella, ei auta, jos henkilö laitetaan putkaan päiväksi tai kahdeksi. Miksi se tilanne paranee siitä? Ja voiko edes laittaa? Hänellä poliisi, että sen osaa sanoa, mitkä ne toimintamahdollisuudet on, mutta usein nähtäisiin, että parempia auttamismahdollisuuksia löytyy. Eli meidän suositus on sellainen, että tämmöinen neuvontapalvelu pitäisi perustaa turvapaikanhakijoille. Sitä voitaisiin mainostaa vastaanottokeskuksissa, internetissä, se voisi olla sosiaalisessa mediassa. Sinne voisi soittaa, lähettää sähköpostia. Joku sellainen, missä turvapaikanhakijat itse, heidän läheisensä ja heidän kanssa tekemisissä olevat vois kysyä neuvoa ja auttaa ihmisen oikein avun äärelle. Sellainen meiltä puuttuu. Tässä tapauksessa tosiaan oli niin, että kyseinen turvapaikanhakijan lähipiiri oli havainnut näitä ongelmia. Tilanne oli siis sellainen, että poliisihan selvitti sitä, että oliko tällä tekijällä kumppaneita. Ja aluksi siitä muutama kaveri otettiin kiinni, mutta todettiin, että he ei ollut hänen tämän puukottajan kumppanina ollut tätä tekoa valmistelemassa tai tekemään, toteuttamassa. Ja itse asiassa oli niin, paljastui niin, että hänen ystävänsä, hänellä oli muutama ystävä, niin tämä henkilö, puukottaja, oli puhunut näille ystäville ISISistä, puhunut terrori-iskuista positiiviseen sävyyn ja esittänyt tämmöisiä tiukkoja tulkintoja, millainen on olla hyvä muslimi. Niin kaverit oli ollut ihan kypsiä siihen tarinaan. Oli sanonut, että me ei haluta kuunnella noita sun juttujas, että voisitko lopettaa. Ja he yritti vältellä tätä tekijää. Mutta mitä mahdollisuuksia heillä on sitten tehdä asialle? He ei varmaankaan halua poliisille soittaa, ja kuten totesin, niin poliisi ei ole oikea taho auttamaan siinä tilanteessa. Eli tämmöinen hotline-tyyppinen neuvontapalvelu voisi olla ihan paikallaan. Neljäs suositus on sitten sellainen, että tässä radikaalisoitumisen estämisen ohjelmassa, jolla on se paljon pitempi nimi, mutta lyhennän sen näin, niin siellä on isoja odotuksia tämän väkivaltaisen radikaalisoitumisen estämisessä niin annettu poliisiorganisaatioille ihan niin kuin kuuluu, mutta myös kolmelle järjestölle, joiden nimet mainitsin tuossa aikaisemmin. Mutta kun me käytiin niissä järjestöissä, niin kävi ilmi, että he on hyvin pienillä resursseilla liikkeellä. He iloitsi esimerkiksi siitä, että he saa yhden lisätyöntekijän vuoden määräajaksi. Tai että he saa taas vuoden rahoituksen eteenpäin sille toiminnalle. Se näytti todella pieneltä, se näytti paikalliselta. Mutta sitten tässä ohjelmassa asettaa kuitenkin, he on siellä samassa listassa kuin nämä isot poliisiorganisaatiot. Ja siinä on epäsuhta. Mutta me nähtiin, että tekee hyvää työtä. Kysyttiin heiltä, että pystyisittekö te ottamaan isompaa vastuuta tässä, ottamaan enemmän ihmisiä autettavaksenne. Niin vastaus oli, että kyllä, saataisiin enemmän resursseja ja tukea, ja että heidän työnsä tehtäisiin tunnetummaksi. Esimerkiksi monet muut toimijat, kuten poliisin piirissä, niin näitä palveluja ei tunneta, ja ne palvelut ovat hyvin paikallisia. Eli se työ, mitä nämä järjestöt tekevät, niin he kohtaa ihmisiä, joilla on näitä ongelmia. Esimerkiksi osoittanut väkivaltaisuutta tai on puhunut sellaisia asioita, että mitkä voisivat koitua ongelmaksi. Niin he pystyvät auttamaan näitä ihmisiä konkreettisesti niin, että juttelemalla, keskusteluavun avulla
Eli järjestöllä on näyttöä siitä. He on muun muassa vankien kanssa tehnyt töitä ja saanut hyviä tuloksia. Eli sitä kannattaisi tukea. Eli me annetaan suositus, että rahoitus pitäisi saada pysyvämmäksi jatkuvuutta sille toiminnalle, jotta sitä voidaan kehittää ja myöskin laajentaa sitä paikallisesta valtakunnallisemmaksi. Poliisin työn osalta todettiin niin, että me käytiin lukuisia kertoja paikallispoliisissa, keskusrikospoliisissa ja Supossa. Saatiin selvitettyä heidän toimintaa hyvin. He oli erittäin yhteistyöhaluisia meidän kanssa ja se oli ilo, että he näki tämän meidän työn hyödyllisyyden, että me haetaan tässä nyt hyvää, ei me olla ketään moittimassa. Niin niiden käyttien antia ja sitten tämän yhden esimerkkitapauksen perusteella tultiin siihen johtopäätöksen, että heidän ennaltaestävä työ, poliisiorganisaatioiden ja Supon ennaltaehkäisevä työ ei muodosta selkeää kokonaisuutta. Se vaihtelee, se on erilaista eri paikkakunnilla. Vaikka me yritettiin, niin me ei ihan täysin ymmärretty, miten se rakentuu se kokonaisuus. Ja me ei nähty sitä, että miten, tai näytti siltä, että esimerkiksi keskusrikospoliisin, paikallispoliisin ja suojelupoliisin työ meni osittain päällekkäin. Ja sitten oli joitakin osa-alueita, mistä ei ottanut koppia kukaan. Ehkä esimerkkinä on se, että tästäkin tekijästä oli yksi vinkki tullut kolme organisaatioon. Se oli tullut Supoon, keskusrikospoliisiin ja paikallispoliisiin. Ja jokainen meille kertoo, että se oli prosessissa käsitelty se vinkki. Se oli katsottu, laitettu tiettyyn pinoon, mutta mitään konkreettista ei tehty. Niin se olisi ehkä riittänyt, että yksi, lähinnä nyt tässä tapauksessa paikallispoliisi, olisi ottanut sen kopin siitä, taikka siirtänyt se jollekin muulle. Mulle organisaatiolle, niin kuin äsken mainitsin. Eli suositamme sitä, että tulisi poliisiorganisaation keskenään sopia yhteiset toimintamallit, selkeät toimintamallit, ja erityisesti niin, että se toiminta painottuisi sinne ihmisten lähelle, rakennettaisiin luottamusta eri yhteisöihin, jalkauduttaisiin lähemmäs ihmistä. Se on se, missä sitä poliisitoiminnan kehittämisen varaa on. Esimerkiksi se, mitä siellä torilla poliisi teki, niin oli niin, että poliisi sai 3 minuutissa tekijän kiinni. Ensimmäisestä puukotuksesta kesti 3 minuuttia, niin tekijä oli pysäytetty. Se oli aivan valtavan hyvä suoritus. Ja se ei ollut tuuria. Se on poliisi on harjoitellut tällaisia tilanteita näiden koulusurmien jälkeen erityisesti. Totta kai ei voida luottaa siihen, että se aina menisi 3 minuutissa, mutta se oli hyvä suoritus. Ja me kuultiin paljon tutkinnan aikana asioita, että miten poliisi on tehnyt hyviä toimia vakavien semmoisten rikollisten kanssa, joilla on jo aseistusta tai on verkottuneita. Poliisi osaa toimia siellä alueella paremmin. Mutta nyt me esitetään, että painopistettä pitäisi saada tänne lähemmäs yhteisöjä ihmistä. Niin kuin nyt nähtiin, yksittäinen henkilö vastaanottokeskuksessa asuessaan niin radikalisoituu, oireilee lievästi. Niin semmoiseen pitäisi päästä puuttumaan. Tässä oli ne 5 ennaltaestämiseen pyrkivää suositusta. Loput 4 on sitä viranomaistoiminnan parantamista. Ja mä luulisin niin, että aika on loppu. Ja lisäksi ne on sellaisia, mitä teette. Ne ei ole tämän seminaarin aihepiiriä niin paljon, mutta voitte perehtyä niihin suosituksiin tutkintaselostuksen kautta tai sitten voitte myös kysyä meiltä, jos haluatte. Annetaan mielellämme lisätietoja. Joten lopetan näiden 4 suosituksen hyppäämällä 4 suositusta yli ja sitten tähän kiitoskuvaan. Thank you, Taksa Mykkä.